Virsi 1.7.9.
Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Useat seuravieraat ovat pyytäneet esirukousta itsensä ja läheistensä puolesta. Rakas taivaallinen Isämme, kuule meitä, kun yhdessä pyydämme. Nuori pyytää, että hänen elämän tilanteensa muuttuisi myönteisesti ja että hän jaksaisi säilyä uskomassa. Myös, että uskovaiset osaisivat kohdata erilaisissa elämän tilanteissa elävät lähimmäiset lämpimästi. Nuori pyytää, että saisi voimia jaksaa mielenterveysongelmien keskellä ja että ahdistus ja itsetuhoisuus loppuisivat. Nuori pyytää ystäviä, jottei olisi niin yksin. Nuoret pyytävät, että ystävä saisi voimia uskon kilvoitukseensa epäuskoisten läheisten keskellä, että uskon lahja säilyisi. Nuoret pyytävät ystävälleen ymmärrystä vanhempiaan kohtaan ja voimia perheen vanhemmille jaksaa koettelemusten keskellä. Sisar pyytää, että epäuskoiset sisarukset ja heidän perheensä saisivat parannuksen armoa. Omalle kohdalleen Jumalan apua terveyshuolien selvittämisessä ja hoidossa sekä luottamusta Jumalan johdatukseen. Sisar pyytää, että säilyisi uskomassa. Hän pyytää myös, että Jumala antaisi nuoria puhujia vanhojen rinnalla. Sisar pyytää, että sairas isä jaksaisi koettelemustensa keskellä luottaa Jumalan johdatukseen ja hyvyyteen. Hän pyytää läheisille jaksamista tilanteessa ja voimia säilyä uskomassa. Puoliso pyytää, että väkivalta loppuisi, että väkivallan tekijä näkisi oman osuutensa, että lasten kasvatuksen ristiriidat helpottuisivat ja että puolisoiden välinen rakkaus palautuisi ja yhteinen elämä voisi jatkua. Äiti pyytää, että lapsen perhe saisi palata takaisin Jumalan valtakuntaan ja itselleen terveyttä ja voimia pysyä uskomassa. Äiti pyytää, että lapset näkisivät uskon tärkeyden ja että nuorimmat lapset tähän itse säilyisi uskomassa. Ja masentuneen nuoren puolesta, että löytäisi suunnan elämälle. Äiti pyytää, että saisi voimia ja tukea omaan arkeensa kehitysvammaisen lapsen kanssa. Hän pyytää varjelusta lapselleen, että tämä säilyisi uskomassa. Tämä on myös lapsen oma rukous. Seuravieras pyytää, että avioeron ottanut puoliso pystyisi käsittelemään asiat niin, että kunnioitus ja rakkaus palaisi ja että he voisivat palata yhteen. Hän pyytää voimia yksin oloon ja Jumalan varjelusta lapsille. Jumala, kiitos kaikista elämämme päivistä. Kiitos vaikeista vaiheista. Kiitos lähimmäisistä ja rinnalla kulkijoista. Kiitos uskon lahjasta ja evankeliumin armohoidosta. Kiitos siitä, että olet kuullut rukouksemme ja vastannut niihin. Psalmissa 10, jakeessa 14 on sanat: sinä näet kaiken, tuska ja murhe ei jää sinulta huomaamatta. Sinä ojennat kätesi. Sinulle köyhä ja orpo uskovat asiansa. Sinä annat avun. Kuule rukouksemme. Aamen. Puheen aiheeksi luen Luukkaan
evankeliumin 5. luvusta jakeesta 1 jakeeseen 11. Kun Jeesus eräänä päivänä seisoi Genesaretin järven rannalla ja väkijoukko tungeksi hänen ympärillään kuulemassa Jumalan sanaa, hän näki rannassa kaksi venettä. Kalastajat olivat nousseet niistä ja huuhtoivat verkkojaan. Jeesus astui toiseen veneestä ja pyysi Simonia, jonka vene se oli, soutamaan rannasta vähän ulommaksi. Sitten hän opetti kansaa veneessä istuen. Lopetettuaan puheensa Jeesus sanoi Simonille, souda vene syvään veteen, laskekaa sinne verkkonne. Tähän Simon vastasi, opettaja, me olemme jo tehneet työtä koko yön, emmekä ole saaneet mitään. Mutta lasken vielä verkot, kun sinä niin käsket. Näin he tekivät ja saivat saaretuksi niin suuren kalaparven, että heidän verkkonsa repeilivät. He viitoivat toisessa veneessä olevia tovereitaan apuun. Nämä tulivat ja he saivat molemmat veneet niin täyteen kalaa, että ne olivat upotat. Tämän nähdessään Simon Pietari lankesi Jeesuksen jalkoihin ja sanoi, mene pois minun luotani, Herra. Minä olen syntinen mies. Hän ja koko hänen venekuntansa olivat pelon ja hämmennyksen vallassa kalan saaliin tähden. Samoin Jaakob ja Johannes, Sepedeuksen pojat, jotka olivat Simonin kalastuskumppaneita. Mutta Jeesus sanoi hänelle, älä pelkää. Tästä lähtien sinä olet ihmisten kalastaja. He vetivät veneen maihin ja jättäen kaiken lähtivät seuraamaan Jeesusta. Aamen. Näin Luukkaan evankeliumin alussa kerrottiin, aivan kuin tästä Pietarin ja hänen veljensä Andreaksen, samoin kuin Sepedoksen poikien Jaakobin ja Johanneksen kutsumisesta Jeesuksen seuraajiksi, hänen opetuslapsikseen ja myös apostoleiksi. Ja tuo tilannehan oli niin kuin kuulimme. Jeesus oli Genesaretin järven rannalla ja väkijoukkoa oli paljon. Kirjaimellisesti tuo tungeksi hänen ympärillään tarkoitti, että tuo väkijoukko tunki Jeesuksen päälle. Hänellä ei juuri ollut tilaa puhua tuolla rannalla. He halusivat kuulla Jumalan sanaa. Heillä oli Jumalan sanan nälkä. Ja sitten Luukas myös kuvaa sen, miten siellä oli näitä kalastajia, jotka tässä mainittiin. He olivat jo nousseet veneistään, huuhtoivat verkkojaan ja Jeesuksen pyynnöstä hän nousi toiseen veneeseen ja pyysi Simonia, jonka me myös tunnemme evankeliumeista, Simon Pietarina. Ja tuo pyyntöhän oli viedä Jeesusta vähän ulommaksi ja sitten hän opetti kansaa veneessä istumaan. Tuon puheen jälkeen, niin kuin kuulimme, Jeesus sanoi Pietarille, että souda vene syvään veteen ja laskekaa verkkoon. Tuo Pietarin vastaus
hän kertoi sen, mitä oli tapahtunut. He olivat koko yön kalastaneet. Yö oli otollista aikaa kalastamiselle saada hyvä kalan saannis, mutta he eivät olleet saaneet mitään. Pietari, Andreas ja Sepedyksen pojat olivat ammattikalastajia. He kyllä tiesivät sen, miten parhaiten saa kalan saalista. Se oli heille tuttua, se oli heidän ammattinsa. Ja nyt tuo Jeesus, jota Pietari puhuttelee tässä opettajaksi, tai niin kuin alkukielessä sanotaan mestariksi tai kasvattajaksi. Tuo Jeesus puuseppänä, sehän oli hänen ammattinsa, alkaakin sitten neuvoa näitä ammattikalastajia, miten pitää toimia ja tehdä. Koko yön jälkeen ei oltu saatu yhtään saalista. Tuo saalin saaminen nytkin oli hyvin epätodennäköistä, jopa mahdotonta. Mutta Pietari, niin kuin hän sanoi, mutta laskee verkot, kun sinä niin käskit. Pietari, Simon Pietari toimi sen mukaan, mitä Jeesus oli sanonut. Tässä tietyllä tavalla myöskin tulee esille se, mitä kuuliaisuus tarkoittaa ja mitä se merkitsee. Pietari, Simon Pietari oli kuuliainen Jeesuksen sanalle. Hän ei suinkaan tehnyt sitä jotenkin pakotettuna, vaadittuna, vaan hän halusi toimia niin, hän luotti siihen, uskoi siihen, mitä Jeesus hänelle sanoi. Niin kuin Luukas tässä myös kuvasi, he saivat valtavan kalan saalin. Mekin omassa elämässämme ja uskon elämässämme voimme monesti Jumalan sanasta ajatella, että miksi Jumalan sana näin opettaa. Me emme välttämättä suinkaan ymmärrä sitä, että miksi Jumalan sana opettaa tietyllä tavalla. Mutta uskon kuuliaisuus, se ohjaa ja näyttää sen, että miten usko on luottamusta Jumalaan. Siinä, että Jumala tietää minun elämäni paremmin kuin minä itse. Hän tietää maailman vaiheet, kaiken sen, mitä maailmassa tapahtuu. Me voimme hyvin helposti myös aivan kuin sydämessämme alkaa neuvoa Jumalaa siitä, miten näitä maailman asioita tai miten minun elämäni asioita pitäisi paremmin hoitaa. Uskoisin, että nämä ajatukset ovat tuttuja ajatuksia meille jokaiselle. Eri elämänvaiheissa, eri tilanteissa juuri näitä ajatuksia voi tulla. Miksi Jumala toimii tietyllä tavalla? Miksi Jumalan sana opettaa niin, että se Jumalan tahto on monesti ristiriidassa sen kanssa, mitä minä itse tahdon? Ja silloin on aina kysymys meidän uskovaistenkin ihmisten elämässä siitä, kumpaa tahdon tietä haluan kulkea? Jumalan tahdon tietä vai oman tahtoni tietä?
se oman tahdon tie ja Jumalan tahdon tie ristiriitaisuus, jos me alamme kulkemaan sitä oman tahdon tietä, se väistämättä vie eroon Jumalasta. Se on se tie, jota kutsutaan synnin tieksi. Se on kadotuksen tie, se on tuomion tie. Jumalan sana, niin kuin tässä Simoninkin tapauksessa, hän vaikka ei sitä ymmärtänyt, miksi pitäisi näin toimia, hän halusi toimia niin kuin Jeesus sanoi, niin kuin hän puhui, koska hän luotti siihen, että Jeesus Jumalana on kaikki tietävä, kaikki valtias, kaikki näkevä. Hän on hyvä Jumala, joka haluaa hänelle kaikkea hyvää. No tästähän, niin kuin me kuulimme, kalaa oli niin paljon, että veneet täyttyivät, verkot repeilivät. Se oli paljon enemmän kuin mitä Simon Pietari osasi kuvitella tai toivoa. Ja sen jälkeen hän Luukas kertoo siitä, miten Simon Pietari lankesi Jeesuksen jalkoihin ja sanoi hänelle: mene pois minun luotani, Herra, minä olen syntinen mies. Nyt Pietari puhutteli Jeesusta eri tavalla. Ennen tuota ihmettä, jonka hän sai kokea, Pietari puhutteli Jeesusta opettajana, mestarina, kasvattajana. Mutta nyt hän puhutteli Jeesusta Herrana, eli Jumalana. Nyt hän täysin näki ja ymmärsi sen, että Jeesus on Jumala, joka on tullut ihmiseksi. Hän seisoi Jumalansa edessä. Hän polvistui Jumalansa ja vapahtajansa edessä. Hän tunsi oman syntisyytensä. Sitä ennen ei tuosta hänen syntisyydestään ollut mitään puhetta, mutta nytten hän sanoi, että minä olen syntinen mies. Hän ei ole sen arvoinen, sen hyvyyden, mitä hän sai Jeesukselta kokea. Simon Pietari, hän aivan kuin kuului kalastajana siihen samaan joukkoon kuin publikaanitkin, jotka Luukkaan evankeliumissa mainitaan sellaisena syntisen ihmisen perustyyppinä. Pietari koki sen, miten hän oli liitonrikkoja. Se oli se tie, jota hän tähän asti oli kulkenut. Mutta tuo Jumalan hyvyys sai hänet uskomaan. Ei tarvittu suinkaan tässä tilanteessa sellaista kovaa lain saarnaa tai tuomion sanoja, vaan Jumalan hyvyys Pietaria kohtaan sai hänet uskomaan, sai hänet tekemään parannuksia. Kun ajattelemme näitä Uudessa testamentissa mainittuja
apostoleja, vaikkapa Pietaria tai apostoli Paavalia. Paavalihan itsestään sanoo, että hän on ollut herjaaja, vainoaja, väkivallan tekijä. Mutta Jumalan armo, joka on yltäkylläinen, ja samoin se usko ja rakkaus, jonka Jeesus Kristus saa aikaan, on vastaanottamisen arvoinen. Se oli myöskin se, mikä muutti apostoli Paavalin, Saulus Tarsolaisen, joka oli Kristuksen seurakunnan vainoaja, pilkkaaja, väkivallan tekijä. Kun hän sai parannuksen armon, niin hänen mielensä muuttui, hänen tahtonsa muuttui tahtomaan samaa kuin Jumala. Tuo Jumalan armo, se on yltäkylläinen, eli se on ylen runsas. Se on niin runsas, että siihen ei voi enää lisätä mitään. Ja niin kuin Paavali kirjoittaa ensimmäisessä Timoteuksen kirjeessä, Jeesus Kristus on tullut maailmaan pelastamaan syntisiä, joista minä olen suuri. Jotta hän juuri minussa osoittaisi, kuinka suuri on hänen kärsivällisyytensä, niin että hän olisi esimerkkinä niille, jotka uskovat Kristukseen ja saavat ikuisen elämän. Olen itse monesti miettinyt näitä Raamatun henkilöitä niin Vanhasta testamentista tai Uudesta testamentista. Miten lohdullisia nämä henkilöt ovat. Heihin on hyvin helppo samaistua. Olen myös miettinyt sitä, että millaista olisi, jos tämä Jumalan seurakunta koostuisi sellaisista hyvistä, täydellisistä, onnistuneista ihmisistä. Sellaisista likimain synnittömistä. Tuntuu siltä, että itse ei tuohon joukkoon voisi kuulua. Mutta kun Kristuksen seurakunta on syntisten seurakunta, se on armahdettujen syntisten seurakunta, niin juuri sellaiseen minäkin voin kuulua. Juuri sellaiseen minäkin haluan kuulua. Ja lohduttavaa on nimenomaan se, että kaikki suuret syntiset uskaltavat luottaa anteeksi antoon, kun kerran näinkin pahat miehet, kun apostoli Paavali Saulus Tarsolainen, Kristuksen seurakunnan herjaaja ja vainoaja, väkivallan tekijä, sai armon siihen kuulua. Tai Pietari, joka hyvin koki sen, miten hän on syntinen mies. Pietari, joka myös kielsi Jeesuksen Kristuksen. Kun näin suuret syntiset saavat uskomisen armon, silloin on helppo uskoa, että juuri minäkin voin saada tämän armon kuulua Kristuksen seurakuntaan ja Jumalan valtakuntaan. Siksi nämä ovat lohdullisia Raamatun kohtia meille syntisille ihmisille. Roomalaiskirjeen
kirjeessähän apostoli Paavali myöskin kuvaa sitä, että missä synti on tullut suureksi, siellä on armo tullut ylenpalttiseksi. Se on tullut runsaaksi. Mutta siellä, missä synti on hallinnut, vienyt kuolemaan, niin siellä armo on hallitseva ja johtava ikuiseen elämään. Koska Herramme Jeesus Kristus on lahjoittanut meille vanhurskauden. Siunin laulussa 65 sanotaan hyvin kauniisti ja osuvasti. Suurimmat täällä syntiset saa kaksinkertaisesti. Ensimmäisiksi viimeiset tulevat totisesti. Niin kaksin verroin saimme me elämän sekä taivaan. Tällaisia syntisinä ihmisinä mekin saamme tänään uskoa, luottaa Jumalan armoon ja anteeksiantamukseen. Tätä armon ja anteeksiantamuksen sanaa meille myöskin tänään kuulutetaan ja julistetaan. Omalta puolelta syntisinä me saamme nytkin ylentää oman sydämemme uskomaan kaikki syntimme anteeksi. Jumalan pojan, Jeesuksen Kristuksen, pyhässä nimessä ja hänen sovintoveressä. Turvautumaan, luottamaan ja uskomaan tähän Jumalan armoon syntisinä ihmisinä. Omalta puoleltamme me olemme aina syntisiä ihmisiä uskovaisinakin. Mutta uskovaisina ihmisinä me olemme armahdettuja syntisiä. Uskovaisina ihmisinä me saamme omistaa sen vanhurskauden, joka on Kristuksen täydellistä vanhurskautta. Jeesus Kristus on meidän vanhurskautemme. Se, mitä meistä itsestämme ei löytynyt. Mitä ei löytynyt näistä Herran apostoleistakaan. Evankeliumissa kerrotaan myöskin siitä, miten Pietari tunnusti Jeesuksen maailman vapahtajaksi. Ja Jeesus sanoi, että sinä olet Pietari ja tälle kalliolle minä rakennan valtakunta. Jeesus rakensi valtakuntansa tuon tunnustuksen varaan, ei suinkaan Pietarin varaan siihen, mitä hän oli syntisenä ihmisenä. Kun Pietari sanoi, että mene pois minun luotani, Herra, minä olen syntinen mies, niin tällaisena syntisenä miehenä omalta puoleltaan hän säilyy elämänsä loppuun asti. Mutta uskon kautta Kristuksessa täydellisen vanhurskaana. Näin myös tänä päivänä me saamme iloita siitä vanhurskaudesta, jonka Jumala on meille pojassaan Jeesuksessa Kristuksessa valmistanut, jota me voimme ja saamme uskon kautta tänäänkin omistaa omanamme ja omassa sydämessä. Näin me saamme nytkin jäädä uskomaan ja luottamaan näihin Jumalan armon sanoihin ja armon lupauksiin. Jeesuksen nimeen, aamen. Puheen piti veli-Pekka Otman.